yksi rengastöitä tässä tekemässä ja arvelinpa ottaa nyt pikku pätkän, kun tuli tämmönen mielenkiintoinen juttu vastaan, mitä en muistaakseni ainakaan minun kanavalla on aikaisemmin näkynyt. Niin, mulla on tässä tämmöiset ATP-17 vantteet ja niille on menossa 225-4517 kitkat päälle ja no ensinnäkin tuo venttiili on tuommoinen, mihin en ole itse ennen törmännyt. Eli on tämmöinen metallinen kulmamallinen venttiili, tuommoinen pitkä, eli tähän ei pysty kuin sielun vaihtamaan pelkästään. Tähän yhden viesin vantteelle tuossa ja sitten hoksasin yhden toisen jutun, mikä liittyy tähän renkaan laittoon tuohon vantteelle. Ja mä tulin irtaallaan, siis minä en ole purkanut näiltä renkata poikkea enkä mitään. Niin. Niin vanne on meillä nyt oikeinpäin konnessa. Ja se hauskuus liittyy tähän urra. Ja tähän jatkotoimenpitteet. Eli tämä urahan on sitä varten, että se rengas saadaan menemään tänne vanteelle ja pois sieltä. Katsotaanpas tuosta. Tässä on tämä minun vanne, letkutelinen vanne. Tässäkin on ura, mistä minä näytän valla. Mutta tässä se on tässä ulkoreunassa. Ja mikä on se normaali, että se on tässä ulkoreunassa se ura. Tai niinku täällä Puolan puolella. Ja kun verrataan tähän vantteeseen, niin tässä tämä ura on täällä toisella reunalla. Minulla on muutamat tämmöiset vanteet käynyt. Yleensä ne on huulivanteita. Tai jotta muuta vastaavaa. Ja. Tässä on nyt se erikoisuus, että meidän pitää pistää tämä ylös alasin tämä vanne tähän rengaskonneessa. Eli se syötetään täältä takapuolelta se rengas tähän näin. Vanteelle. Minä pistin rengaskonneessa ja täällä on nämä leukasuojat muoviset paikallaan. Eli nyt on syötettävä tästä asennosta tämä vanne tai rengas tähän vanteelle. Huomasin sen siitä, nyt täytyy sanoa, että en heti hoksannut asiaa. Rupesin syöttämään tuolta niin normaalityylillä ja ihmettelin heti, kun rupesin vanteelle laittamaan puolikierrosta pyöräytin, että mennäpä tiukalle rengas. Että se tuntuu, että se rupeaa ihan ahistamaan. Eli kun sillä ei ole tässä sitä tilaa sillä renkalla, että se menee tuonne, että se sitten toiselta reunalta menee sinne vanteelle. Tai joku tämmönenhän se minun käsittääkseni on. Niin se pitää pistää nyt tästä näin. Oli itse asiassa ihan jämäkkä laittaa näinkin päin, mutta katsotaan tälle mallin vuoksi, saisinko minä ujutettua tuonne paikalle. Aika lailla sopiva oli laittaa kyllä sinne, että. Katsotaan, miten tässä käy. Vanteeseenkin vähän rasvaa, niin jos se luiskahtaisi tuo rengas paremmin tuonne paikalle.
sit olis taas hyötyä sitä apuvarasta tässä vaiheessa. Sinnehän se meni. Toinen meni pikkusen helpommin kuin ensimmäinen. On vielä sen verran sopiva vanteelle, että pitäisi nousta ihan kohtuudella kyllä kumiin ainakin. Aina sitä venttiilin sielu paikalle. Thank you.
Joo, sinnehän se meni. Lämmin meinaa tulla, mutta... Mutta kyllä se vielä sinne meni. Tässä olisi apuvarasta apua, kun saisi painatettua. Tuota, ei tarvitsisi rengasrautojen kanssa niin paljon jo leikkiä tuossa. Mutta, eipä sitä ainakaan vielä ole tullut hommattua. Tämmönen näin ennen saunaa tässä aloiteltu tätäkin homma. Ja nyt vähän kuvattu. Ja heitä kommenttia, oliko sulle uusi juttu? Ootko nähnyt tämmöstä, tehnyt joskus tälle? Vai teinkö minä jotain väärin? Sehän on kanssa mahdollista. Minä olen tästä ainakin kuullut, että näin joutuu joittaa pyörittämään. Ja nyt laskin taas 1 + 1 = 3, niin tein sen tällä lailla nyt sitten. Ja semmonenkin homma kannattaa tosiaan ottaa huomioon. Tässä on tannut aikaisemmin, onkohan parissa sarjassa ollut tähän mennessä niitä tämä sama homma, että hetken aikaa pitänyt miettiä tosiaan, että miten, miksi tämä homma ei lähde luonnistumaan, kun on ruvennut purkamaan tai laittamaan renkaat. Ja tuo se minun käsittääkseni se syy on, ja näkyy tosiaan tuossa videolla, että se uran paikka määrittää aika paljon sitä asiaa. Mutta heitä kommenttia, oliko tästä hyötyä, teinkö minä jotain väärin, ootko tuommoista tehnyt kautta, ootko ennen nähnytkään, onko tullut vastaan. Mutta eipä minulla tällä erää tämä ihmeempiä. Nyt taas pikkusen rengastöitä tälle muistin virkistykseksi, vaan tämäkin näkyy oleva, että vaatisi aina vähän se sitä, että pitää aina tehdä ja olla, että pysyy semmoinen kiva tuntuma sitten tekemisessä. Huomaa, kun on pitkä tauko, että ei tiedä, niin aina vähän semmoista miettimistä ja ihmettelemistä, niin mukava tehdä tämmöisiä pieniä harjoitustöitä aina välillä. Eipä mitään, minä kiitän, kun kahtelit videon. Nakkaa alas kommenttia ja palataan tuossa taas aiheeseen. Morjens!